niin, terve taas kaikille. Täällä on Actionössä ja me ollaan pelaamassa Skywarsia. Ja mukana mulla on... Jubets. Jep, Jubets. Ja niin, sä olet muuten vähän myöhässä tossa juoksussa. Ihan sama. Ei vois paljon kiinnostaa. No niin, hei mennäänkö me nyt sitten peliin? Joo, päästiin. No niin, nyt me ollaan sitten pelaamassa tätä matsia. Matsia. Joo, no mulla on nopas vähän silleen lagas vähän. Mä olin silleen niinku ilmas silleen lagas ja sitten mä otin fallamaan käy. Joo. Kiva oho. Mulla oli jo nää tiikkaat täällä. Oh. Se on aina ärsyttävää, jos mä ei oo siinä. Oi, Mun sattuu oikeesti ihan vitusti maha. Se sattuu. Joo, Miksi? en mä tiedä. Söitkö vähän liikaa? Joo, mä unohdin se kertoa katsojille, että mä olin just syömässä. Se oli siksi mä laitan pausin, koska en mä muuten ois jaksanut kupaa. Pistit sä vaan niinku heti paussan? No mä pistin pausen silloin, kun oi, nyt on vaarallinen paikka. Ai heti paussa, kun oi. No niin. Sä tipuit laavaan! Onko nyt hyvä olo? On mitä se? Okei! What? Hei, minä kostan tän. Mä näin, sä olit mun vieressä. Joo, Mä näin, kun se tappoi sut. okei. Kostan. Ei, mitä ihmettä, mut ammuttiin. Okei, no hei. Joo, mua ammuttiin bombilla. Joo, mennään nyt vaan seuraavaan peliin. Mä vierekkäin. No niin, nyt me ollaan taas sitten täällä näin Niin, me ollaan vierekkäin. vierekkäin. Taas tuli toi ääni. Ei tule. Mene puhelin pois. Mä en tykkää mun puhelimesta. Heitä se seinä. Mä heitin sen sohvalla. Oh my god, mä en voi heittää, koska mä istun sohvalla. Boom! Varo! Mitä? Ei oo mitään. Varo. Ei oo mitään hätää. Mä tuun sinne auttamaan. Joo, tuu vaan. Mä haluun nuo bootsit. Venaa. Mä en tiedä, saaks mä siitä tapettu. Mä saan ainakin. Tuu nopeasti. Noniin, mennään! Joo, se pisti laavaa, mut se ei Vettä. Tuossa vettä. Sait tuplavedet. Okei, otiks okei, pidä siellä ne bootsit. No haluut siellä nää nahkapuutsit? On. Hei, onks sulla jotain soppaa? Oo. Voiks antaa mulle vähän? Kiintä. Kiitos. Okei. Noniin, hei, yksi tyyppi tulee! Noniin, hei, hyvä. Ai saamari. Sori. Hei, mennään hyökkää! Noniin, hyökkää! Ei mitä minä tipuin! Mäkin tipuin. Olen koko ajan pausella. Noniin. Mä en tiedä miksi mä aina painen tätä pausinappia liian aikaisin. Se on joku refleksi. Niin. Saiko sä mitään hyvää chestiltä? No mä sain 2 golden appleja ja kivimiaka ja blokkeja ja kaikkea tällaista. Mä yritän katsoa missä sä oot. Mä menen nyt alas. Tää on ärsyttävää noi, ketkä on ihan reunimaisin, niin lähtee heti puskemaan tänne saarelle. Siellä täytyy olla ihan tuolla puolella, koska mä en näe sua missään muualla. Eiku, onko siellä tossa? Ei toi voi olla siinä. Ei se ole. Okei, sitten sä oot varmaankin ihan tonne toiseen päähän. Ai, kato mitään siellä. Ammut mua, hä? En ammu. Ei, kun mä sanon tolle yhdeltä tyypiltä se. Aa. Kiitos arvista. Mä en oo varma, ketä mä voisin. Mä en mene tappamaan tuon tyypin, koska se on niin ilkeä.
Hei, hei. Kato. Dame, kato, eikö sulla arveita? Vitsi. Oi saamari, tuolla on bovi. Ei kun ootas pian hetki. Mä tipuin. Mutta mä katoin ensin kun mä ammuin. Mä ammuin. Ja sitten mä luulen, että mä ammuin sua. Vaikka se ei ollut sinä. Olla. Joo, ollaan. Okei. Sama maa. Niin muuta onkin. Mä oon tän keskipisteen vieressä. Okei. Mä en sano edes mitään miakkoa. Pitää tehdä kivimiekko. On. On. Joo, hei, mä menen ihan nopeasti ottamaan jotain täältä keskeltä. Mä yritän olla kuolematta nytten. Mua aina pelottaa tulla tänne. Koska mä tiedän, että mä tuun kuitenkin kuolemaan. Se on just mitä mä tarkoitan! Älä sano, että sä kuolit. En ainakaan vielä. Hyvä, kiitos. Oh hell no! Ohuh. Okei, oli aika huono idea mennä keskelle, koska nyt kaikki tulee tänne mun saarelle. Ai, sä oot sinä, okei, hyvä. Sä oot sinä. Ai minä? Niin, just sinä. Mä tulen tänne. Just sinä. Mä tuun helppaa sua. Joo, hei, sitten keskeltä voi sitten tulla ihan ketään vaan. Ai, muuten mä voin tehdä timantin miekan. Joo, okei. Ai! No mitä? Miten se osui muhun? No niin, mut hei, miten se osui muhun? Niinku lumipallolla, jos mä olin niinku tippumassa. Mut sitten kun mä olin just osumassa siihen maahan, niin se osui muhun vielä yhden kerran lumipallolla, vaikka mä en ollut näkymillä enää silloin. En tiedä. No niin, ollaan nyt sitten tässä viimeisessä gameissa. Niin, ei pakosta vikas. Niin joo, jos me kuollaan ihan silleen niinku 20 sekunnissa. Mitä me ei varmaankaan tulla tehdä. Tai en minä varma ole. Okei, mä olin jo ihan silleen niinku kuolemassa. Oliko joku sun saarella vai? Ei, kun joku bovas. Oo. Minä bovaan vittu ton alas. Noniin, en mä ehtinyt. Minä en ehtinyt. Mä en ehtinyt bovaa oikeesti, tää on epäreilua. Kyllä minä osuis, okei, mulla on Ei! Joo, mä näin sen. Tässä jos mä pelaan tän loppuun. Joo. Sitten me voidaan lopettaa. Pakoon! Otaspas siitä laavaa! Niin, ota siitä laavaa. Hupsista. Joo, lopetetaan. No niin, kiitos kun katsotte. Jos tykkäätte, jättäkää tykkäys. Jos erittäin paljon tykkäätte, tilatkaa mun kanavaa ja jatkaa teidän kavereiden kanssa. Minä olen sitten Xnössä ja tämä tyyppi tässä Jubets. Ja sitten me ollaan sitten seuraavassa jaksossa, mikä nyt onkaan. Ja se olisi sitten. Moikka! Moi moi!